palo talokin. Sano vielä. Talo, palo, porvo. Palo. Eikä sulla mitään vakuutusta tietysti? Ei, tietysti. Tästä nyt turhaan. Silloin, kun mun vakuutus, niin kaikki olisi sanonut mustalaiset, olisi sanonut. Ei, mutta sä oot hieno mies. Todella hieno tietysti. Jätkä samaan malliin vähän. En kerran tietenkään sanonut, että mun vakuutusta olla. Mut siinä meni sekin omaisuus. Joo, mutta en mä ajattele sitä sillä, että on se mikä menee ja joku tulee. Sitten tietysti kato, kun ne taika-asiat tehdään tässä näin, että oli hyvin hieno flyykeli, pieni flyykeli. Pietarissa tehty, ja siinä on kaikki nämä Venäjän saarin nämä rirkutukset ja lähtötykset. Sitten olin tuossa Porvoossa jossain vaiheessa siinä pihalla, ja tota iso jättä tulee siihen pihalle kauhealla autossa, mutta se on mun flyykeli. Mä sanoin, että se on selvää. Missä se on? Se on tuolla varastossa. Ja mä sanoin, että on, herkki. Mä sanoin, mitä sä haluaisit? Tuo meidän puolestaan. Mä sanoin, no, siinä on rahaa. Että koska mennään hakemaan, no mun täytyy tyhjentää se varasto viikon kuttu, niin mä sanoin, tuu hakemaan, kun mentiin sinne varastoon. Vittu, mikä helmi. Se oli kuin pakasta vedetty ja 100 kertaa hienompi. Eikä semmoinen konsertti. Se oli niin kuin periaatteessa tämän kaverin serkku, mikä mut palo siellä. Mulla on tietenkin se koneesta jäljessä on, mutta ei sille tee mitään. Mutta kumminkin, niin kyllä mä vähän viimeisen, miten se on kummallista, että toinen kun lähtee, niin toinen tulee ja sitten tuonne rahakin, niin se on niin ihan sama kuin se mitään. Eli se ei. Mä voin kertoa, että kaikkia aina täytyy, että toinen on ollut ihan tavallisesti ihmeksi, mennään. Joku on sanonut, että mun joku tulee, koska vittu, mä oon kaikki vieto minussa tietenkin, mutta kysymys siinä, että asiakas on aina tyytyväinen, se on aina yleensä oikeasti. Onko se naisten kanssa rehtaaminen nyt, kun sä ajattelet vanhana ja viisana, niin onko se ollut sen arvosta? Hei, kuuntele. Mä monta kertaa mietin, että mä aika häiriintynyt sairaastunut, kun mun pitää oma tilakin jotenkin tiedostaa, kun ei ole enää mitään teini-ikäisiä, eikä ole käynyt missään satanaan leikkikouluissa. Niin sitten mulle tuli mieleen, että kun mä olen taikaurheilla, nimi psykologia ja kaikki uskotolla. Ja sitten kun mä sen semmoisesta jätkätöllä, joku semmoinen kirja, mikä pistettiin pannaan joku, ja sitten joku äijä oli kirjoittanut kuin Henry Miller, mä sanoin, että mä tunnen tuon jätkän, mä päätän, että se on mun kaveri, että se täytyy olla yhtä häiriä. Mitä mä oon lukemaan sen kirjaa, niin kyllä se veteli ihan samaan ammattiin mun kanssa. Sitten mä katsoin, kun sitä tehtiin siitä dokumenttia, kuvattiin sen huoneesta ja kaikki se veskikin, niin mä sanoin, että voi vittu, se jätkä on täällä, kun se on samanlaisia kuvia kuin mun, se on mun seinässä, ja se nimi on vaan Henry. Ei ole mun syy, että mä oon tällainen, että siellä ei ole niin. Ja geenet, tietysti johtuu, että mä oon jakia. Mä oon ihan uudessa kulmassa, että ei mä oon mitään. Mut Henry Millerillä tämä olikin suuri rakkaus, se oli Anais Nin. Ja nyt olisi kiva tälle pienelle seurakunnalle kertoa, että kuka se sun elämän suuri rakkaus on, kun ei lasketa näitä yhden yön pysäkkejä? Mä voisin sanoa näin, että se toi musiikki antaa kyllä semmoista loistetta kanssa, että joku ei vaan raju sitäkään. Että mikä fiilis siitä kyllä se on mun. Kyllä se on mun mielestä, en mä vaikkaisi kyllä yhteenkään potilaaseen, vaikka muuta, koska se on mun.